No morjens vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas ja tervetuloa jälleen kerran Subnautica Below Zeroon pariin. Mä olin itseasiassa tuossa mun vanhalla koneella kuvannut yhden pienen videon, missä mä päädyin tänne saarelle, mut se on vähän ton vanhan koneen mukana mennyt, niin sitä ei oikein kannata kaivaa ja editoida sieltä. Mut siinä ei tosiaan tapahtunut sen kummempaa, mä löysin tieni tällaiselle hyvin isolle ja mielenkiintoiselle saarelle, jossa se ei ole vielä tapahtunut yhtään mitään ja nyt mä koitan keksiä, että mitähän ihmettä täällä oikein pitäisi siis tehdä. Ja heti ensimmäinen asia, mitä mä siis tässä tein, oli se, että mä säädin tätä vähän tätä kirkkautta tai gammaa vähän korkeammalle, täällä jopa näkee jotain. Eli me ollaan tällaisella random saarella, missä mä koitan miettiä, että mihin mun pitää mennä, mitä mun pitää tehdä. Meillä on hyvin kylmä, HP:tä ei ole kovin paljon ja no sentään ruokaa ja vettä ja näitä löytyy. Itse asiassa eipä löydy ruokaa, vai löytyykö? Helle hedelmä. Okei, ruokaa löytyy jo. Mut me ollaan täällä saarella ja tää näyttää vähän mielenkiintoiselta tää tilanne, koska meillä tosiaan HP:ta ei oo hirveen paljon. Ruokaa ja juomaa vielä jonkun verran. Ja täältä pitäis itseasiassa päästä pois. Oho, mitäs siellä tapahtuu? What? Mitä nää oikein on? Mitä tuolla tapahtuu? Mikä toi on? Onko toi joku avaruusalus tai jotain? Ehkä. Mut joo, tähän on ilmeisesti tullut jotain uusia päivityksiä jälleen kerran, eli joku päivitys, missä on tullut hyvin merenalaisia ja mystisiä laitteita ja asioita lisää, jotka on ihan kiva nähdä. Ja lähdetään ihmeessä katsomaan niitä, kunhan täältä pääsee pois. Onko toi jää? Toi on jää. Toi on ihan varmasti jäätä. Ja. Täällä on tosiaan hyvin kylmä, kuten saattaa huomata. Ja tää on ihan tolkuttoman iso. Täällä ei oikeasti näe yhtään mitään, että minne täällä on menossa. Ja ilmeisesti jotain mobejakin täällä, tai tällaisia vihollisiakin täältä löytyy. Jos kannattavia asioita. Jipii! Lumiketun sirpale! Wow. Niin mä itseasiassa skannasin tässä viivyyden aikana ton lumiketun sirpale, että täältäkin niitä löytyy yllättävän paljon vähän joka puolelta. En oo siis tehnyt sitä, en edes tiedä mitä se vaatii. Mutta skannasin, se vaati muutaman palasen, että se saa skannattua, niin se nyt ohje tai reseptää, mikä ikinä onkaan löytyy. Hello! Ai niin, näytäs olla muuten vihollisia, by the way. Hello, miten menee? Voinko mä skannata sut? Ei! Ei! No! Ei! What? Kuuleks sä niinku oikeesti tohon? Oikeesti? Ei! Mä en suostu tähän, ei! No niin, ja tervetuloa takaisin! Mä en suostunut siihen, että mä kuolin äsken noin helposti, niin me ollaan taas täällä. Eli operaationa on koittaa löytää tie pois täältä. Lähdetään itse tohon suuntaan mieluummin, eli just ton päinvastaisen suuntaan. Operaationa on koittaa löytää tie tai reitti pois täältä ja yrittää olla kuolematta, mikä näköjään onnistuu hyvin helposti, kun menee lähemmäs tollasta, mikä olisi henkivaania vai mikä sen nimi nyt mahtoi suomeksi ollakaan. Joo, tuollahan noita löytyy lisää, ja kuten ehkä huomasitte, niin tässä tällä saarella näyttävästi tää lämpötila tai ilma, mikä se nyt on, en tiedä. Mut siis täällä tää ympäristö muuttuu hyvinkin nopeasti, ja mä oon ihan varma, että aikaisemmin kun mä oon pelannut Subnauticaa tätä Below Zero, niin tuolla ei oo ollut tuollaista niinkö avaruusalusta tuolla taivaalla. Mä veikkaan, että se liittyy jotenkin tähän tarinaan. Joo, meillä on tosiaan tää Seedruck löytyy täältä vähän kauempaa. Mut sinne ei pitäisi kovin vaikea olla päästä. Ja mä tosiaan tiivistynä se viime video, niin mä kiersin tämän saaren melkein ympäri, tai mielestäni aika lailla ympäri. Ja täältä ei oikein löytynyt mitään. Tossa on siis joku tollanen... terve, miten menee, moi. Tossa on joku tollanen niinkö rakennelma juttu. Eli täällä on mikä sisälle mustakin pääs, mut siellä ei tainu olla mitään. Käydään ihmisen katsomassa. Mä koitan välttää näitä monstereita täällä, koska ne näköjään pystyy pistämään meikäläistä aika hyvin kasaan ilman, että pystyn tekemään itse yhtään mitään. Onko se joku näkymätön seinä? Vai miksi mä en pääse tänne? Mut joo, eli täällä siis tosiaan on joku tällainen rakennelma, jossa ilmeisesti aikaisemmin ei ollut mitään. Katsotaan. Tai ehkä siellä on, en muista. Niin tässä on joku, hei, tässä on joku räjähtänyt alus, tai mikäli onkaan. Ei muuten ollut aikaisemmin tällaista tässä, eli mikä Alteran sukkulan kuljetukseen käytettävät alukset. Eli me saatiin skannattua tämä, mutta tässä ilmeisesti ei sitten niinku mitään muuta sisällä. Okei. No hei, toimii kai sen oikein. Käydään katsomaan, mitä täältä sisältä löytyy. Onko siellä joku tällainen uusi yllätys, mitä meillä on vaan aikaisemmin nähty. Vettä, yes, jota ei voi juoda. No. Ja niin, mitäs täältä löytyy? Hello! Täällä on täällä on ilmeisesti ollut joku tällainen tutkimuskeskus, tutkimusbase, tai mikä onkaan. Ja nyt ei ole.
olipas hyvin, hyvin tiivistetysti sanottu. Mutta täällä ilmeisesti on ollut joku tutkimuspaikka, joka on vähän, kuten huomaa, niin vähän hajonnut. Ah, okei. Okay. Lumiketun leijualustan sirpale. Onks mä... Okei, mä näköjään senkin sit skannin jossain vaiheessa. Suuren huoneen sirpale! Eli tää pystyy skannaamaan tän niinku massiivisen rakennelman tästä. Okei. Okay. No hei, tää on mullekin uutta tietoa. 5/5. Noniin. Suuri huone! Jee! Yeah. Nyt voidaan rakentaa suuri, tällainen ihan massiivisen kokoinen huone Suuren huoneen jakaa. Voidaan rakentaa ihan massiivinen huone meidän baseen, jonne voisi varmaan rakentaa aika paljon kaikkia kivoja turhia asioita, joilla voi rakentaa lisää juttuja. Hei, täällä on joku tällainen paikka, minkä sisälle pääsee. Mikä? Pingulikamera sirpale. Okei. Okay. Täältähän löytyy kaikki, mitä ihminen voisi haluta elämässään ikinä. Mikä? Okei, okay, joo. Mä toistan sanaa okei okay, todella paljon, koska mä olen itsekin hyvin yllättynyt ja hämmentynyt. Täältähän löytyy rojua, kaikennäköistä kivaa ja siistiä. Mitäs täältä löytyy? Akkuja. Nyt akkujen näköjään löytyy muutamia. Häh? Levyautomaatin sirpale. What? Onks tää joku... eikö levyautomaatin kappale? Joo, niin me voidaan ilmeisesti rakentaa joku musiikin soitin meidän bassiin ja soittaa siitä musiikkia, mä voisin kuvitella. Okei. Okay. Kappi on tyhjä. Joo, ihan kiva muuten. Hei, tässä on tosi jotain. Mitäs tässä löytyy? What? Miksi mä... Onks tää bugittanut tää? Mä väitän, että on bugittanut tähän tai tälle, että tätä ei voi nostaa näköjään jostain syystä. Eikö tää meidän tyyppi osaa mennä kyykkyyn? Ei näköjään. Okei, tossa on tollanen juttu, mikä tossa on tollanen levyhomma, missä pitäisi olla dataa, tietoa, mutta sitä ei voi nostaa. Kiva tietää, hauska tietää. Voiteluainetta. Noniin, täältähän niinkö... Ensiapupakkaus! Yes! Sitä me oikeesti tarvittiin aika kipeästi, koska meillä oli HP hyvin vähissä. Me tarvittais kyllä lisää ensiapupakkauksia, mutta niitä ei taida olla messissä tällä hetkellä, niin... Mennään nyt näillä. Pääseekö tänne sisälle vai tippuukin tästä läpi? Tänne pääsee. Siistii. What? Hei, sisäkasvualusta. Eikö mulla tätäkään mukaan skannattu? Ei ilmeisesti. No niin! Alkohan täältä löytymään näitä tavaroita ja rojuja ja kaikkea. Eli nyt voidaan kasvattaa asioita tuolla meidän basin sisällä. Niin. Hei, onks meillä voimakennus? Ei! No! Miksi mä en ottanut niitä juttuja? Eikö siinä ollut kaksi tollasta niinkö voimakennoa, mitkä olisi voinut nostaa? No ei, ilmeisesti ei sitten. Pöytää! Yeah boy! Hei, mitä? Amerikaan on kahvi. Tässä on oikeesti kahvia. Tää on muuten, mä voisin kuvitella, että tuo kahvi olisi niinku erittäin jäätynyt, jos on täällä niinku ollut. Jaha! Mitä jätäisi melkein jätin jumiin? Altera, PDA, Vesper on tehnyt jotain. Joo, voitte pysäyttää ja katsoa videon, eli... Vesper on jatkanut tukensa osoittamista. Voitte itse pysäyttää ja lukea loput. Joo. Okei, okay, täällä on aika kaikkia kivoja tavaroita, mitä ei varmasti ole aikaisemmin ollut. Mä oon ihan varma, että ei aikaisemmin ollut. What? Kaapi? Kai mä nyt kaapin oikeesti osaan tehdä. Mä oon mielestäni tehnyt kaapin aikaisempaan tonne baseen. En ilmeisesti. Hei, onko täällä jotain? Ei näköjään. Mikä tää on? What? Mikä tää on? Onks tää niinkö jäätä tai jotain? Mahdollisesti. Kahviautomaatti. Tälläkin on selkeästi suuri tarve ja tämä pitää skannata, koska haluamme, kukapa ei haluaisi kahvia tuonne hienoon baseinsä. Jääkaappikin löytyy. Täällä, tossa ei muuta tulla mitään ilmoitus, kun mä skannasin nuo. Mä en tiedä, tuleeko sulla skannaamatilla siis mitään väliä. No, anyways. Nyt ainakin nekin on skannattu. Joo, okei, okay, joo. Olis täällä vielä jossain jotain. Tänne tästä pääsee. Yeah, boy! Noin. Okei, eli me saatiin skannattua muutama asia. Me löydettiin jotain niinku tollasia tekstilätkähommia, joissa lukee jotain. Okei, jees. Ja niistä voi ehkä ihminen jopa jotain oppiakin. Joo, eli tää on vähän päivittynyt tonkin suhteen. Se on ihan kiva tietää, että onko tänne tullut sit jotain uusia baseja, tai onko se tarina jatkunut jotenkin jännästi, että mitä kaikkea täällä nyt oikein on tapahtunutkaan. Ainakin täällä on niitä murhaavia otuksia täällä saarella, sen nyt huomaa ja tietää näköjään tässä vaiheessa kaikki. Ja meidän seatrukki on tosiaan täällä päin. Tää niinku oikeesti tää ilmasto, tai tää niinku... Niin, siis tää ilmasto vaihtuu jatkuvasti. Aluksi täällä sataa lunta, sit sataa vettä, sit sataa niinku... miksi tämänkin voisi kannata? Sit sataa niinku tyyliä jotakin laavaa ja kaikkea. What? Et ymmärrä, olemme hyvin erilaisia. Mutta ainakin näemme samalla silmillä nyt. Mitä ihmettä? Miks se nyt... Okei. Eyes, radio, sensors, they just detect the vibration.
Okei, okay. Mä en tiedä, miksi tää lähti nyt päälle tää tuota keskustelu. Liittyykö se tähän saareen jotenkin vai onko täällä jotain tuota juttuja, mitä pitäisi käydä katsomassa? Ui! Mulla tää mikkikin kaatuu päälle. Hupsista. Joo, mikkikin kaatuu päälle näköjään. Ei kannata pitää mikin johtoa liian lähellä jalkaa. Tuntuu niin kylmältä! No ei oo mikään ihmekäs, täällä on miinus 50 astetta ja me täällä seistään keskellä jäätymispistettä tai jotain. Vois mennä tän jutun tähän näin, niin enää ei ole kylmä. Ai että. Se on miellyttävää. No ihan, ihan hyvin jaa, no se loppukin samaan tien näköjään. Jos mä nostan tän, niin tää vissiin käy mun päälle tää jättimäinen pinguli. Ehkä. Okei, eli nää keskustelee jotain filosofista, että minä aistin viidellä aistilla ja sinä aistit yhdellä aistilla. Hahaa, aikamoinen jekku. No niin, okei. Siellä on kyllähän mielenkiintoinen keskustelu, ei siinä. Kiva tietää, toisin sanottuna. Ja, mitäs meidän tää alus voi? Onks tää onks tää muuten ihan hyvä kuntoinen? Onkai? Ei, tässä on kuntoon 88% tai prosenttia on, mutta tämä on jo 88 ja nyt se on 100. Voitais tässä vaiheessa tallentaa peli, koska jos jotain on opittu tästä pelistä, niin aina kannattaa tallentaa. Ja täällä on törmänneen pakoaluksen signaali. Mikä pakoalus täällä on törmännyt? No se asiassa, kun me heti törmättiin itsekin saman tien tyyli seinään. Joo. Oho! Mitäs nämä oikein on? What is it? Ei! Tää meidän alus alkaa vahinko, mutta en mä halua törmätä näihin. Nää varmaan hyökkää päälle, jos näihin törmää. Seis! Reitti jäätä sain vaan. Okei. Okay. Niin. Ai, miten me törmätään kaikkeen mahdolliseen? Joo, niin tähän tää taas olla ilmeisesti tää paikka, missä me nyt oltiin, niin siinä on joku pakoalus tippunut jossain vaiheessa. Mut mä en kyllä, ainakin siellä joskus kun mä kävin, aikaisemmassa videossa kun mä kävin kiertää joskus aikaa sitten tuolla, niin mä en siellä mitään pakoaluksia nähnyt. Ja mitä ihmettä nää on? Miten näitä on näin massiivisesti? Onko nää tällaiset, että jos tästä hyppäis pois tästä aluksesta, niin nää hyökkäis päälle tai jotain, koska nää näyttää vähän siltä, että näiden lähellä ei varmaankaan kannata uida. Oho! Ei! No! Joo, ja juuri tämän takia kannattaa oikeasti aina muistaa tallentaa se peli, koska kuten ehkä huomasitte, niin tässä saattaa tää alus räjähtää tai mennä rikki vähän turhankin helposti. Eli mä keksin heti seuraavaksi, mitä meidän pitää tehdä, on se, että meidän pitää koittaa löytää, että miten me saadaan päivitettyä tätä meidän siitrukkia sillä tavalla, että me pystytään menemään yli 150 metriin, jos täältä edes on mahdollista päästä pois tässä kunnossa. Miten mä oon edes päässyt tänne tällä niinku aluksella, jos tässä on 150 metriä tää niinku kestävyys. Meillä siis tosiaan äsken niin tää alus räjähti, koska me mentiin liian syvälle ja mä en hoksannut sitä katsoa. Voisi siis tehdä silleen, että mä korjaan tän aluksen tyyliin. Nyt katsotaan hyökkääkö nää meidän päälle nää tyypit. Joo, jos mä korjaan tän aluksen vaan näin ja menen takas kyytiin. Mut joo, meidän pitää niinku siis selkeesti rakentaa tähän alukselle joku sellainen juttu, että me päästään mitä 350 metriin tai ylipäätänsä niinku päästään menemään vähän syvemmälle, niin tää ei toivottavasti räjähtäisi ehkä ihan niin helposti. Joo, aivan aika mielenkiintoiselta näyttää. Ei siinä. Mä oon tehnyt tolle, että mä oon niinku korjannut tätä. Mä oon mennyt yli muutaman metrin eteenpäin, sit mä oon korjannut sitä mukaan ja päässyt vähän pitemmälle tässä. Mut joo, tää ei niinku selkeästikään ihan liian hyvin. Et voi poistua tässä, mutta ei selkeästikään ihan liian niinku... Ei selkeästikään tällaisen tarkoituksen tehty, että joo, että me vaan sinne. Mut joo, korjataan tämä. Mä oikeesti toivon, että tässä ei hyökkää nää monsterit meidän kimppuun tässä, koska mä en pysty oikein kattomaan ympärille, että mitä täällä oikein tapahtuu. Mut joo, tääkin on yksi keino, miten pääsee vähän pitemmälle tässä, mut ei selkeästikään ehkä sellainen, mitä nää pelin... Ei, älä kato sinne sisälle! No niin, me joutaisiin taas korjaamaan, mut joo, ei varmaan pelin kehittäjät ole ihan meinannut, kun tänne on tultu. Oi, että toi on muuten tosi lähellä, joo. Eli meidän pitäisi päästä vaan pois täältä ja päästä vähän korkeammalle, eli yes, go, noin, huh.
selvittiin säikähdyksellä. Tällä kertaa ei räjähdetty, mutta miten täällä voi olla niin näin massiivisesti näitä, niin kuin, näitä mitä näin nyt onkaan? Voisiko tämä joskin vaiheessa skannata tuollaiset, että mikä toi oikein on? Mutta joo, eli me tarvitaan tähän meidän alukseen selkeästi sellainen päivitys, millä me päästään vähän syvemmälle. Ja skanneri meillä taisi olla olemassa tuolla, joo. Joo, sinne pääsimme päästään vähän syvemmälle. Ja sit meidän on hyvä lähteä katsomaan tätä tarinaa vähän pidemmälle, että mitä kaikkea täällä on tapahtunut, mitä kaikkea täällä oikein on, mitä kaikkea täällä voi nyt tehdä. Aika mielenkiintoista. Eli tuolla saarella on selkeästikin joku tarkoitus tuolla, sillä on selkeästi joku tarkoitus, mutta mä en niin tossa vaiheessa en vielä keksinyt, että mitä siellä oikein pitää tehdä. Mikä ääni täältä kuuluu? Mitä ihmettä, onko se... Aa, se on vissi vaan tuon ääni. Mä ehdin säikähtää joku tuollainen massiivinen Ripperille vaijatan tai tän pelin niin joku vastaan niin hyökkää kimppuun. Okei, okay, hyvin mielenkiintoista. Aha! Okei, terve vaan sinnekin päin. Terve. Tää on kyllä... Okei. Hei, mikä nämä on? What? Mitä nämä on? Mä en mielestäni ole rakentanut mitään tällaisia. Onks nää vaan jotakin random... Nää on vissi jotakin random juttuja, mitä tänne on spawnannut tai jotain. Interestings, ulkokasvualusta. Me saadaan tässä skannattua tällainenkin talteen. Okei, tämähän on oikeesti mielenkiintoista. Voiko tää syödä? Ei, tavallinen selviytymät. Mitäs ihmettä? Otetaan tuossa inventaario. Pieni kasvi, joka sieltä on happopitoista nestettä, eli sitä ei voi syödä. Mä olin valmiina niin kuin syömään tuon tosta. Meidän inventorikin on täynnä tässä vaiheessa. Voiko täällä skannata mitään muuta kivaa lisää? Ei kai, ei näköjään. Okei, onpa hyvin jännää, hyvin hämärää, hyvin mielenkiintoista. Eli tänne on vähän niinkö sinne sun tänne niin ilmestynyt tällaisia rakennelmia ja asioita, mitä voisi kannata tai mitä voi niinkö ottaa inventoriin tai minkä kanssa voi tehdä jotain. Jännää. Hyvin jännää. Tää on kyllä oikeesti tietyllä tavalla tosi kuumottavaa, kun täältä vaan kuuluu ihan random ääniä jostain niin ihan satunnaista paikoista. Koko ajan pitää vähän yrittää tätä päätä niin käännellä, että mitä täällä tapahtuu, missä täällä tapahtuu. What is going on? Niin sanotusti. Mistä täällä tapahtuu, milloin täällä hyökkää joku tollanen jättimäinen kala meidän kimppuun ja missä meidän tällainen joku tyyliin massiivinen alus on, millä me pystytään räiskimään takas tai jotain. Joo, okei. Okay. Tässä vasta näyttää, mä veikkaan, että me ollaan vielä, okei, okay, me ollaan tää majakka, okei, okay, me ollaan ton basein lähellä, silleen semi lähellä, mutta joo. Mä veikkaan, että se on kuitenkin laittu sellaiseen paikkaan, että siellä on niinku ehkä noita, joo, noita sieltä löytyy, mutta että täällä ei mitään hirveen supervaarallisia asioita pitäisi olla, niin ei tarvitse sen suhteen huolehtia. Mutta siinä aina tulee, että sitten kun lähtee vähänkään kauemmas, niin sitten alkaa taas miettimään, että joo, että hyökkääks täällä joku meidän kimppuun ja miten nämä meidän alukset sun muut selviää, kun esimerkiksi tää... Toi äskeinen paikka, niin se ei selkeästikään ole tarkoitettu tällaiselle alukselle, missä ei niinku tyyli mitään päivityksiä niinku tehty ollenkaan. Et se vähän, mä veikkaan, että se on suunniteltu silleen, että sit kun sinne menee, niin meillä olisi vähän enemmän gearia. Tai niinku meillä olisi vähän vähän paremmat alukset ja vähän paremmat nää kamppeet messissä. Onko täällä taas näitä lentäviä kaloja? Niinku, joo. Niinku oikeesti, miten te lennätte täällä basein sisällä? Kertokaa, miten te voitte levitoida? Mua koskee painovoima, mutta teitä ei näköjään koske minkäänlainen painovoima. Te vaan jotenkin niinku uitte täällä, koska miksi ei? Te pystytte siihen. Aika jännä. Joo, aika hauska näyttää pelikin. Tosiaan päivittynyt jonkun verran siitä, kun on viimeksi tätä pelaillut. Joo, hei, tähän vaiheessa tämä video on ihan hyvä alkaa lopettelemaan. Mä kysyn heti tässä vaiheessa, että jos teillä on vinkkejä tai kommentteja, että mitä mun kannattaa tehdä seuraavaksi tässä, niin kertokaa ihmeessä, se auttaa tosi paljon pääsemään eteenpäin ja tekemään uusia juttuja tässä. Eli jättäkää kommenttia, jos teillä on mitään kommentoitavaa. Sitten tottakai tosiaan, hei, jos piditte videosta, jättäkää tykkäystä tälle videolle, arvostan suuresti. Ja jos että mun kanava on vielä tilanneet, niin pistäkää tilaukseen siitä tilaa napista. Joo, eikä ole tähän hyvä lopetella tämä video taas tällä kertaa, joten pidemmittä puheitta, se on Glyffi. Moro!